Todi, hyvää sunnuntaita kaikille ja se olisi sitten tää juhannus ohi tässä ja mä tässä jo nyt ajattelin vaihtaa petivehkeekki. En oo niitäkään vaihtanut. Voisin sanoa, että moneen kuukauteen. Mä en oo semmonen petivehkeitte vaihtada, että meikäläinen vaihtelee petivehkeitä kuukauden välein. Tai viikon välein. Nyt olisi korkea aika pistää petivehkeet vaihtoon. Joo, mitä mä sanoisin. Silloin kun meikäläinen otti tätä tatuointia, niin silloin mä vaihdoin petivehkeitä. Siitäkin on niin saatanasti aikaa. Ja mä muistan ton, kun tohon jäi vähän jälkeen tatuoinnista, kun mä nukuin tässä. Tässä nukuin, niin sitten mä olin käännähtänyt sillä, että tohon jäi vähän mustaa, oli jäänyt tohon. Tähän tyynyyn, niin siitä on jo monta kuukautta sitten, kun on viimeksi petivehkeitä vaihtanut. Ja olisiko nyt on korkea aika kohta kahvin jälkeen vaihtaa petivehkeekki. Mä en ole semmonen, että mä vaihtelen kuukauden välein, että joku voisi kauhistella, että menakseen vuoden pitää samoja petivehkeitä. Kyllä mä oon aika hyvin niissä nukkunut jo. En oo kyllä vaihtanut moneen hetkeen. Joo, ei siitä sitten sen enempää, että on myös muuta. Ei otistaan muuta. Tossa eilen, ei eilen kun nyt, näin unta tossa. Ennen kuin mä heräsin, kun kello soitti 7, niin näin unta pyöräilystä. Meikäläinen oli tietyssä paikassa. Sitten siinä meni yhät käymään sisällä. Ja sitten meikäläinen otti fillarin alle. Lähdin pyöräilee. Sitten siinä on semmoinen hiekkaosuus. Se kääntyi niin kuin vasemmalle. Näin. Sitten se lähti vasempaan suuntaan. Vähän matkaa. Sitten tuli asfalttia. Vähän matkaa. Niin kyllä siinä pyöräiltiin niin pirusti, kun rupesi sataa. Mä otin sitä vettä rupesi tulee. Mä vedin ihan liinakkiin. Ensiksi jalkajarrulla vedin, käsijarrulla vedin käännöksen. Siinä oikein renkaat veti asfalttia vasta. Ja äkkiä tunneliin. Mä menin sellaista rallia, etteen kastu paljon, kun vettä rupesi sataa. Ja äkkiä tunneliin. Ja pääsin sateen suojaan. Ja kyllä mun perään lähdettiin pyörillä sitten tulemaan. Kyllä. Kysyttiin, että mihin hittoon mä oon pyöräilemässä. Joo. Kyllä toi on jännä, että toi pyöräily tulee uniinkin. Että unissakin meikäläinen pyöräilee. On se aika jännää. Onko sinulla käynyt sillä, että joku tämmönen, ei harrastus, mutta joku liikuntamuoto jää sinulla uniin. Että pyöräilet unissaskin jo. Kylläpäs tässä on tukkoinen olo, kun en ole petivehkeitä vaihtanut ja alkaa jo vähän olla sinne hönttinen olo, että olisi otettu olutta tai semmoista, että nestehukka tai semmonen hönttinen olo, kun enää on tukossa. Kun on se pölyallergia, niin pitäisi moneen kertaan vaihtaa petivehkeekin, mutta ei vaan jaksa, kun olen niin laiska. Mua ei kiinnosta mikään petivehkeiden vaihto. Mä en oo tämmönen, että joka jaksaisi niitäkään vaihtaa. Niissäkin menee se oma aikansa sitten. Mä oon vähän miettinyt näitä asioita, että niin kun, että jos näitä tiettyjä asioita, niiden aika siirretään tiettyihin muihin juttuihin, niin kuinka paljon sinä niin kun, kuinka paljon ihminen tuhulaa elämästään tai aikaa tohon, niin kun esimerkiksi vaikka hampaan pesuun tai vessassa istumiseen, jos se istuu vessassakin, niin, tai vessakäynteihin muihin tällaisiin, niin kuinka paljon se tuhlaa aikaa sellaisiin tiettyihin asioihin. Jos niitä ei olisi, niin kuinka paljon se säästäisi sitten tiettyihin taas toisiin juttuihin. Mutta ei siitä sen enempää. Katsotaan, mitä nyt tää tuo tullessaan tää sunnuntai. Ja se olisi sitten juhannus ohi, mitä juhannus meni. Ei se mennyt sillä, että perjantaina kävin pelkästään pyöräilemässä yhden lenkin, sitten loppuilta tietokoneella. Mitäs lauantaina? Sama juttu. Kävin uimassa vaan ja sitten sen jälkeen tietokoneella. Aamulla tietokoneella 7:00 ainakin melkein 1:00 asti tietokoneella. Sitten mä kävin uimassa. Siellä olin jonkun aikaa. Olisikohan mä nyt 2:00 asti ollut. En mä siellä kauaa uinut, mutta kävin uimassa, tulin pois ja loppuilta tietokoneella.
ja sitten mun hiukset värjättiin. Siinä oli meikäläisen lauantai-päivä ja sitten meikäläinen valvo jonkun aikaa hetken ja sitten pilkin tuossa tietokoneella, pilkin ja sitten lähdin 11 aikaan nukkuun. Siinä oli meikäläisen valvomiset sitten. Joo, siinä oli sitten melkein meikäläisen valvomiset sitten siinä. Mitäs muuta meikäläiselle kuuluu? Ei mitään. Juhannus meni onneksi ja tämmöstä, että 3/5 oli meikäläisen juhannus ja tällaista. Että kyllähän se yksinkin juhannus menee aika näppärästi, kun ei ollut ketään, kun kaikilla oli jo niin paljon suunnitelmia, että ei tässä kerinnyt edes kukaan käydä edes millään juhannuskahvillakaan. Tällaista. Ja kaikki kahvilat ja kaikki tollaset on kiinni, että olisi päässyt johonkin kahville, missä olisi vähän ihmisiäkin, mutta ei ollut varaa sitten lähteä kahville, kun kahvikki on yli 2 euroa kuppi, niin ei ole sitten varaa siihenkään. Niin. Tämmöstä. Joo, kun kotona kahvi ei nyt maksa mitään, kun se itse ostaa kahvin, niin ei maksa mitään, mutta tällaista. Mitäs muuta? Ei oikeastaan sen kummempaa. Ei ole juhannuksesta kellekään mitään kertomista, jos joku kyselee, että miten juhannus meni, niin sanotaan, ei ole mitään kerrottavaa. Sanotaan vaan näin, että tietokoneella, niin se on meikäläisen paikka, missä meikäläinen viettää suurimman ajan sitten. Sitten siitä, kun ei pyöräilyssä mene kuin muutama tunti, niin sitten jos on pitkä päivä, niin sitten jää päivä sitten ja aika matelee sitten, jos aamusta lähtee pyöräilemään, siellä menee muutama tunti, niin jos ei pyöräilyssä mene koko päivää, mutta en usko, että koko päivää pystyisi saa millään kuluttaa pyöräilyssä. Muutama tunti siellä ja sitten jää aikaa niin saatanasti olla tuossa tietokoneella, niin kyllä se vähän alkaa jo tympäseen toi, että tietokoneella sitten 7 tuntia tietokoneella, niin aika tympäyttävää se on, että istut siinä vaan perisen homeessa tietokoneella. Mutta ei voi mitään, sellaista se on. Ja sit jotkut kyselee, että koska työnhakuvideo, en usko, että niitä tulee koskaan. Ja tämmöstä. Ei meikäläinen mikään työnvieruksuja on, mutta kun ei ole meikäläiselle vaan löytynyt sitä, että en ole mikään semmonen, että meikäläisestä ei koskaan tuu mikään joka paikan höylää, niin kuin tietyistä henkilöistä tulee. Mutta ei siitäkään sen enempää. Oikein hyvät sunnuntait kaikille ja jos oli hyvä juhannus, niin se oli ja meikäläisen juhannus menee sinne mappiööhön. Että juhannus oli ja juhannus meni. Näinhän se on. Oli vähän liian pitkä viikonloppu. Mä laitoinkin siitä jo Facebookissa, että tuleekin pitkä juhannus. Niinhän siitä tulikin aika pitkä. Nyt saisi olla jo juhannus. Nyt olisi pitänyt olla vain, että juhannus olisi vaan semmoinen lauantain mittainen. Niin kuin viikonlopun mittainen, eikä mitään perjantai, lauantai, sunnuntai. Niin semmoinen pirun pitkä. Tuntuu vaan pitkältä toi juhannus. Jep. Miksi en lähtenyt mökille? Ei siellä kuitenkaan yhtään mitään. Meikäläinen ei grillaa, ei juo olutta, ei juo viinaa, niin mitä siellä sitä tekee, kun ei siellä pysty pyöräilemään. Ei mulla ole kunnon pyörää missään mökillä. Et kun mä olisin halunnut sielläkin sitten pyörällä, niin minä lähde pyörälle, jos ei ole pyörää. Enkä mä viitti omaa fillaria lähteä kuljettaan sinne mökille sitten. Täytyy sinäkin kehitellä joku fillari, niin näette sitten sieltäkin polkupyöräilyjä. Tollasta. Kyllähän mökilläkin tarvitsee polkupyörä olla. Ei sitä muuten tule yhtään mitään, jos ei mökillä ole polkupyörää, niin ei siitä tule yhtään mitään. Tällaista. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja tämmöstä. Meikäläinen lähtee vähän miettiskelemään, että miten se voi polkupyöräilykin tulla uniinkin nyt. Kyllä siinä vedettiin kyllä niin paljon, mutta sateessa. Kyllä mä vedin sellaista rallia, kun lähti sataa. Mä ajattelin, että äkkiä sateen suojaan, ettei kastu. Hitto, kun harmittaa, mä olisin halunnut nähdä sen, mihin minä pyöräilen unessa.
kun kellot soitti niin pirusti, niin sitten mä heräsin siihen, kun kello rupesi soittaa. Jäi niin uni kesken, että olisi halunnut nähdä, että mihin sitä pyöräillään, mutta ei muuta kuin tsemppiä, ja jos ei meikäisen lässytykset kiinnostanut, niin se on voi voi näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.